Moi vaan kaikille, minä olen Sofia. Ja nyt olisi taas Minecraft-video. Joo. Näistä on syödä nopea, kun nälkää. Mitenkäs rumma tai koti oli? No okei. Ai niin, joo siis varmaan huomasikin jo aika moni, että mulla on nyt shaderit päällä tässä Minecraftissa. Oikeastaan tää vesi on vähän erinäköistä. Ja kyllä aika paljon muutakin täällä on vähän erinäköistä. Mut joo. Ja mä en oo ihan 100% että mitä tässä videossa voisi tehdä, mutta ehkä ainakin mainailla vähän ja jotain muutakin. Mistä ei täällä muuten olekaan ne kylät? Missä tuolla edessäpäin jossain oli yksi. Pitäis käydä siellä katsoo, että mitä siellä on. Jos mä löydän soihtopyyväitä, niin voi ottaa sen. Ai niin muuten. Mä en tiedä huomasiko kukaan. Mutta tossa tuon hahmon käsi. Se on vähän erilainen kuin ennen, nimittäin. Jee, mulla on vihdoinkin hyvä hahmo tässä Minecraftissa. Mutta oikeesti hyvä hahmo. Tää on leijona. Kattokaa nyt miten ihana se on. Taitaa nyt näyttää takaisin. Hei, mun kanssa rautaa itseasiassa. En muista, miksi mä en nyt tehnyt uumia vieläkään. Onks mulla edes varauuniin? Mä ajattelin, että mulla ei oo varauuniin. Mä mietin, että mulla ei oo soistu yhtään, mutta mulla on näköjään 31 hiiltä, että kyllä näillä varmaan pärjää. Voitais ottaa tosta 7 hiiltä tonne. No joo, siis piti tehdä niitä soihtuja. Just 12 soihtua lisää. Oho, siis tonne päin. Rautaa. Jee, hankki rautaa. Sitten askel kanssa. Annapas mulle se toinen ja nyt odotaan. Noin. Vielä. Joo, voitais mennä paikkaa vähän kaiveleen. Paitsi että täällä tulee ilta. Et joo. Ei mennäkään vielä. Tää on aika paljon helppoa näkyy tää kodin lähti vielä. Joo. En oo ihan 100% mitä tehtäis, mutta kyllä itseas voitais joo, mennä kaivamaan tässä just että saatais vähän tavaraa. En tiedä minkälaisia videoita ne tekee tässä Minecraftissa. Kyllä aion aika paljon tehdä tätä. Joku ainakin tykkäskin tästä. Siitä on viime Minecraft-videosta. Joo, no siinä ei. No viime videossa mä pelasin melkein ekaa kertaa Minecraft-jamalla. No, kuvasin ekaa kertaa Minecraft-jamalla. Mä oon sitä ennen ihan vähän pelaillut. Tosi vähän oikeesti. Et joo, mä en oo vielä hyvä pelaa. En vieläkään oo hyvä pelaa. Mistä on vähän? Mistä sä käit? Mä tulin maan alle kaivelemaan kiveä, en mä taas Sitä on ihan semmoinen, en edes jaksa tehdä ainakaan vielä tikkaita tähän. Miten tikkaita, siis portaita. Tänne jossain kohtaa sit voi kaivata tätä. No niin, joku meni rikkoon. No onneksi mä oon tässä toinenkin. Hiiltä. Mä meinaan näistä heti tajuta, että tässä on hiiltä. Kaivetaan. Toi. Tässä on hyvin hiiltä. Tosta. Tuo. Ja tosta. Noin.
laittaa tänne joku soihtu tohon. Tää voit tosta vielä. Noniin. Okei. Kaivuu. Mä en tiedä yhtään mitä tuultas nyt löytää, mutta jos löytyis kolmas rauta, niin se olisi aika kiva. Siis kun on nää shaderit päällä, niin mä näen nyt niin normaalisti Minecraftissa. Ootas mä näytän. Odottakaa jos mä näytän kohta. Se on pimeä. Mä voin tehnyt, mä en oo tehnyt vielä sänkyyn. No, ei oo varaa sänkyyn. Siis jos mä menen pimeäseen kohtaan, niin katsokaa vaikka. Tää ei nyt oo pimeä kohta, mä nyt kaivaa vaikka itse tonne. Mä voin näyttää tän hyvin. Tää toi ovi tohon. Jos mä oon tässä, niin mä katon tonne. Ja sitten mä otan soihdun käteen. Mä näen huomattavasti paremmin. Näen nyt tänne. Täskin. Vai parmittaa. Mut joo, jatketaan kaivuuta. Mä katsoin, että tuossa oli jotain, mutta tää olikin vaan ei hiiltä, siis erilaista kiveä. Että ei ollutkaan mitään kiinnostavampaa. Tosta vois kyllä rakentaa jossain kohtaa jotain, mutta on ihan kivan näköistä. Mä aina katsoin, Mä päästyin tota kuparia. Ai niin, ja nyt kun mä oon shaderit, niin myöskin noi kaikki malmit, vai mitä noi on, niin noi loistaa. Rautaa! Mä en edes tajuta heti, että on rautaa, kun tää oli tossa kuparin luona. Yes. Kuinka paljon tässä on? Viedään äkkiä nää raudat ylös. Kuinka paljon siinä oli 8? Ja mulla on siellä jo 2, eli mä saan tästä 10 rautaa yhteensä. Jee! Mitä? En tiedä. Tuonne. Näin. Täällä on aika hiljaista. Ei näy örkkei. Rauta. Tehdään. Niin. No nyt mä kuulin zombin. Ei mut tippii varaa. No hö. 2 rautaa siitä taas. Joo, miksi mä heitin nää tänne? Siis mun piti just syödä tästä. No ihan sama. Kaivetaan nyt tää koko yö, niin menee yö nopeammin. Mennään sitten takaisin. Voisiko jossain kohtaa tähän väliin mulle myös vähän paremman kodinkin? Kun tää koti, mikä mulla nyt on, ei oo ihan hirveen hyvää. Ainakaan hirveen hieno. Toivon, että tuossa on jotain erilaista kuin siitä tää kivi näytti oudolta. Miksi mä taas löin multaa? Mä tulin tänne hakemaan kevään multaa. Tyhmä multa. Mä kaivan sut pois. Ai niin, mitä mä pääsen tästä pois. Niin. Noin. Noin. Mä koko ajan katon, että täällä on jotain kiinnostavampaa, mutta ei sitten, kun siinä on aina vaan jotain toista kiveä ja mä en näe mitään. Tulisiko totta joo? Oikeesti, no niin. Hakku meni rikki, mä en pysty enää tehdä uutta hakkua. Oikeesti, miksi mä tein niitä tikkaita siinä viime jaksossa, vaikka en mä ois tarvinnut niitä edes?
Löin niitä tikkoita, että mä pääsen sinne katolle. Mutku! En mä edes tarvinnut niitä, kun mähän pystyin sieltä maasta käsin tehdä sen talon katon hyvin. Niinku. Mä en kestä. Ei jotain löytyy mitään kiinnostavaa. Raudat. Tulkaas tänne. 10 rautaa siinä. Mitäs? Okei, itse asiassa tässä jaksossa... No viime jaksossa niinkun aloitettiin tää Minecraft. Ja nyt voitais niinku alkaa vähän tehdä lisää juttuja. Okei, no... En tiedä kuinka aloittamista niin paljon on sen johonkin hevosen. Joo, ja hevosillekin muuten voisi tehdä ehkä... Tai hevoselle ehkä jossain kohtaa voisi tehdä vähän paremman kodin. Kun nyt se ei oo ihan niin... Tai no, nyt mun hevonen on vaan tossa pikkukarsinassa tuolla. Mut ihan eka pitää ehdottomasti hakata puuta. Teiks mä miekan? Ei. Ja mä otin myös miekkaa. Oikeasti jos pystyisipä mä näistä tehdä vaan niinkun nyt keppejä. Tai vois vaikka tällainen tehdä jotain. Ainakin pystyisin tehdä. No nyt tää tulee vähän parempi. No ei tää oo vieläkään. Miksi mä en näe yhtäkään örkkiä? Mitä? Miksi täällä ei oo yhtään örkkejä? Mitä ihmettä? No ei täällä ois vielä aamu. Täällä ei oo yhtään örkkejä. Siis what? Mitä ihmettä? Täällä ei oo yhtään mitään örkkejä. Ja no nyt vasta aurinko alkaakin paistaa sieltä. Siis mitä ihmettä? Siis mitä? No siinä on örkki. Moi zombi. Sä voit palaa. Samaan aikaan kun mä löin sua. Hirviön metsästäjä. Niin mä osaan nyt metsästää noita. Creeper! Vois olla... Oha. Kiva, mä olisin halunnut sulta jotain. Vaikka ruutia. No. Kyllä. Voitais käydä varastaan joku talo tuolta nyt. En mä tiedä, katsotaan, että myykö ne mistään mitään. Tai niinku, voisiko ne myydä jotain jostain asiasta. Että jos mä olen sinne... Okei, sä oot Oi, kissa! Sä oot työtön. Mikä ihme tää on? Joo. Tuo on ainakin hevonen. Joo, tää taitaa olla työttömän talo. Aina siellä asuu 2 tyyppiä, en mä jaksa sitten. Okei, tää on ehkä vähän turha täällä. Näköalaiset varmaan tätä tästä tarvii. Olisiko tää talo purettavaksi? Miksi mä en ottanut täältä näitä omenoita? Niin, laat. No itseasiassa... tää on siisti. Okei, tää on noittu mulle ihan kivoja asioita ja mä sitten... Kyläinen! 22 porkkanaa yhtä kuin 1 emeraldi, 15 punajuurta. Kyllä punajuuret mä voin mielelläni heittää sulle. 7 emeraldia. Nahkatakki. 6 nahkaa yhtä kuin 1 emeraldi. No, voitais vaikka toi nyt tehdä. Näkee siellä lehmiä. Jos tapetaan tästä ajatuksesta. No okei, ei oikeesti. Hei, pääseekö me tonne mitenkään ilman, että... Sori lehmät. Mä haluan teidän nahkat. Näin. Mä en tiedä mitä tässä jaksossa voisi tehdä niin kuin enintään. Jotain pelailua vaan.
3 emeraldia nahkaluuta. Mä tarvin 2 nahkaa vielä. Itse mun kodilla olisi ollut lehmä, mutta se on varmaan respawnannut jo. Hei, kuka sä oot? Hei, anna mun puhua sulle. Mitä? Mitä ihmettä? Niin joo. Oi, miksi mä tein noin? Tää oli se kohta, joka en tiedä kuuluuko tähän, mutta Tepsu haukkuu. Siis, ei mun mielestä... tuossa on tätä laavaa niin täällä. Tää on joku tyysä koti, puretaan tämä. En mä tiedä, ei lähtis. Hetkonen, missäköhän päin mun koti oli? Lehmä. No. Itse. Noin. Kivikirves. Lehmä. Täällä sataa. No olisiko täällä jossain joku lehmä, niin mä en vitsisi lähteä täältä ihan tyhjin käsin. Lehmät, haloo! Mä tarvin teitä lehmät. Itse asiassa muutahan me tultiin nyt hakkaamaan, niin mennään hakemaan nyt tästä sitä. Pari puuta varmaan riittää. Kanoja. Okei. Mä en tiedä mitä tässä jaksossa mä tekisin. Jotain. Jolla vähintään voitais varmaan ehkä... mitä se voitais olla? Ainakin... Me varmaan ainakin tehdään joku tommonen kasvimaa, kuten ne kyläläisillä. Ne on tommosia tossa. Ja sitten... mä en tiedä kaivetaanko enempää vai ei. Se ei oo ketään näitä. Mä otan tän tästä. Villainen rikkoo mun aitaa, siis tehdä itse aitaa, kun tästä tulee vähän. Joo, kyllä mä en nyt tiedä missä mun päivän koti oli. Ja jossain suunnassa se on. No en tiedä missä, mutta jossain. Kaivetaan. Oi kakka. No. Noin. Ei vaan. Tollai. Ei. Tollai. Sitten toi tosta ja noin. Noin. Miksi mä selostan tässä koko ajan? Mä selostan jotain randomia. Noin. Tää jäi pari aikaa vielä. No niin, lähdetään etsimään kotia. Sitten taas. Mä luulisin, että mä tuun jostain kivalta. Mä en tiedä niinku yhtään nyt, että mistä päin mä tuun. Jostain päin se on. Se on tavarantaa, kun mökki on siinä kannalla jossain. Joo, täytäis varmaan noin, mistä mä tulin. Mennään. Ai niin, mä voisin itse asiassa myydä nopea nää nahat sille hyökkyöläiselle. No tapetaan pari lehmästä.
Saadaan samoin ruokaakin. Ja expaa. Onks mulla on? Pitäisikö toi Iron Golem tappaa? En mä tiedä, se suojaa tätä kylää, niin ehkä ei tarvi. Onkohan toi se vaan? Tässä on 2. Mä en muista, että onko se itse asiassa maanviljelijä. Ei. Onko se sinä? Joo. Ei oo edes maanviljelijä. Mä siitä tälle. Mä ajattelin, että mä sain edistyskään siitä, että mä sain emeraldia, mutta mä on jo viimeksi saanut 2 emeraldia. Ei se nyt ainakaan siitä voi olla. Joo, lähdetään kotiin päin, jos se on täällä. Mä en tiedä missä mun koti on, mutta jossain täällä. Itseasiassa, jos mä söisin taas 8 nahkaa, niin sit mä voisin ehkä tehdä itselleni nahkasta. Itseasiassa mä kyllä sain rautaa 10, että jos mä kaivan sen vielä vähän, niin ehkä mä saan sitten siitä raudasta tehtyä haarniskan. No voi hitsi. No nyt ei taas juosta. Missäköhän päin se koti nyt olikaan? Oh, tuolla se on, tuolla. Menin oikeaan suuntaan. Oh. Niin. Mitäs meillä on? Punajuuren siemeniä ainakin ja kaiken näköistä. No tänne ekaksi tää emeraldi tonne. Tää sänky. Voitais soittaa nyt se tähän. Uudelleen synnyskään asetettu. Niin ja me lähdettiin tätä puuta myöskin. Tosta tehdään lankkuja ekaksi. Ja sit noista lankuista mä voisin tehdä keppejä. Vaikka tommoinen 12. Ja näistä mitä ja vähän uusia suihtuja. Semmoisia vähän uusia suihtuja, kuulostaa vähän hyvä. Mulla on melkein stäkki näitä jo. Mulla on melkein stäkki niitä jo. Ja voitais ottaa tänne nää tikot, koska näissä on sitä mukaan. Eikä nois tarvinnut. Ja sitten nää aidat. Ja nyt voitais mennä takaisin tonne maan alle. Itse asiassa eka voitais mennä nukkumaan. Slip. No niin, heippa vaan pintaan. Mä menen alas paikkaa. Mä en tiedä miksi mä en tehnyt vielä portaita. Mutta jostain kumman syystä. Hyvä. No niin, kaivetaan. Hetkinen, miksi mä en tehnyt siitä tää raudastuvan rautahakkuja? En tiedä. Jostain kumman syystä. Ja miksi toi on tullut? Miksi mä kaivoin tosta mun alta? Okei, en ihan alta, mutta joo. Nyt taas tätä. Niin. Kaivetaan. En tiedä mitä muutakaan tässä puhua, kun mä kaivan tätä kiveä.
Ui. Soraa. Mutta mä haluan kaivaa tosta soran alta. No, ei siinä ollut hirveästi. Miksei kaikkialla täällä on soraa? Minä en jaksa tätä soraa. Miksiköhän mulla on toi kirves mukana täällä luo? Olen sen vaan suolassa, vaikka tarkoitin kaivos. No. Tuo rautaa. Tää on myös jossain joku örkki. Oho. Missä toi zombi on? Jossain täällä. Löytä laittaa alle. No parkouria. Millä syvyydellä on? 6. Tossa. Okei. Mun ei tarvii olla täällä yhtään kauempaa. Tuli vaan nappaamaan täältä päältä. Heippa! Heippa luova! Älä helvetti. Pitäisikö itse heittää nää? Tää voi ottaa... Siis mitä? En muuta varmaan ollut korkeudessa 6. Miten mä oon korkeudessa 4? Mä en tiennyt, että korkeudessa 4 tulee jo tätä kiveä vastaan. Tätä toisenlaista kiveä. Okei. Kaivetaan. Kiva ois nähdäkin myöskin jotain. Hitsi, mä katsoin, että tossa on soraa. Hitsi. Mä katson aina, että tää kivi on soraa. Nyt mä otan siihen soidun alle, että se meni siitä siihen mukavasti, että mun ei tarvis kaivaa sitä. Mut sit kun se ei ookaan ikinä soraa. No, en mä tiedä, riittäisikö 3 rautaa ja liian paljon puuta. Ei puuta, vaan kiveä. Ja ehkä ihan vähän liikaa jopa hiiltä. Toi näyttää melkein timantilta. Ja jos toi olisi valmiimpaa, se olisi timanttia. Sitten mä olisin happy. Ja sit mä haluaisin ottaa sen siitä. Sitten mä haluaisin ottaa sen siitä. Ei, kun toi on lasuriitti aika timantteja. En tiedä mikä toi on. Kaivetaan. Tää on tyysää vaan kaivaa. Musta tuntuu, että mä leikkaan tästä aika paljon pois, kun mä editoin. Jos mä lopetan vaikka siihen, kun mun hakku menee rikki. Lopetan siihen tää kaivaminen. No. Nyt se hakku meni rikki sitten. Ja sitten... miten mä annan sokea? Tuo on rautaa. Siis mitä? Tässä on tää luola. Voi kakko mulla jo.
Mutta mulla ainekset siihen. Nyt tehdään toi. Mikä toi on? Siis mun piti tehdä tikkuja. Ei siis tarvii tätä kiveä, jota mulla on yhtäkkiä. No niin, mennään tonne raudan luokse. Snip, snip, snip. Nää on mun raudat. Tässä on paljon rautaa. Mitäs tää nyt tulee joku? En tahdo örppiä tänne. Nyt nää on mun raudat. Ei kenenkään. 11 rautaa. Tiputtaudutaan tohon. Ja enää tänne ei tarvitse tulla. Apua! En tykkää luolissa oleskelusta. Koska siellä on örkkejä. Kuinka pitkä tää video on nyt jo? Mä veikkaan, että tää on jotain 20 minuuttia ja nyt vaikka tää tuntuu, että mä olisin kuvannut 5 minuuttia. Mutta ei tää ainakaan hirveän pitkä voi olla, että kyllä mä ainakin viime yhdessä ehdin tehdä enemmän, mutta joo. Siellä on päivä. Ihan niin kuin olisin just tullut aamu. Niin valoisaa ja kirkasta. Ja lampaisaa ja hevoisaa. Eppa, haluaisitko jotain vai? Niin, mitä? Niin, että haluaisin. Siksi sä vai tallin sulle, niin sitäkö sä haluat? Sitäköhän sä haluat? Haluatko sä sitä? Jaa, no okei. No mut sitä sä et vielä saa. Mitä itse puhun täällä ei ole. Enkä näykää. Näkyy muutenkaan puhun kenellekään. Mä en tiedä yhtään kuinka pitkä tää video on oikeesti. Siis voisin vaan niinku. Siis voisin vaan ottaa niinku puheen vaikka tosta. Ja vaikka laittaa jonkun ajastimen päälle. Tai olisin laittanut video alussa. Siis mä tietäisin, että onko tää 5 minuuttia vai 20 minuuttia pitkä tää video. Vai 10 minuuttia. Mä arvaan. Missä tää on? Enderman. Missä se on täällä? Mä en tiedä, mä kuulin yhtäkkiä vaan sen Endermanin äänen. Kiva, kun mä en muista yhtään siitä viime jaksosta, siitä on varmaan viikko. Siis mä en muista, kyvikö minä itse nää sokeriruuat tähän, vai onko pelkkä tähän. Mutta ihan sama kumpi nyt on, niin mä nyt kasvatan näitä lisää tänne. Hetkonen. Itse asiassa se jakson yksi... Okei, nyt ei ole aamu. Mutta jakson yksi idea oli, että mä teen mulle... Enderman. Joo, että mä tekisin mulle ton... No, maatilan tavallaan. Mä en oo vieläkään sitä tehnyt. Joo, pahoittelut, jos tästä videosta tulee lyhyt. Mä en enää paljon tätä kuvaa. Mutta mä en halua, että... No, nyt mä en jaksaisi. Mä en välttämättä jaksaisi editoida tätä 2 tuntia. No helposti kun videon teko ja editointi, niissä yhdessä menee 3-4 tuntia. Eli joo. Niin kun editoinnissa menee ihan siis järkyttävän helposti. Ja sika paljon aikaa. Ja Minecraftin pelaamisessa on niin hyvä peli, että tässä tuntuu, että olen pelannut 2 minuuttia, mutta sit oikeasti onkin pelannut jo 2 tuntia. Se on tuomattua, hetkinen.
Siis onhan mulla. Onhan mulla. Joo, tässä nää. Hetkonen. Mä tarvisin ton veden. Siitä. Mä tarvisin ämpärin. Mikä tämä on? Ei mä oon Noin. Noin, ja sitten otetaan tosta. Ja sitten mennään tekemään. Meidän vaikka tähän kohtaan. No, ui! Sitten otetaan tähän heti. No, mä saan totuuden siemen. Otetaan tähän tämmönen pitkä varma. Se toiset jatkaa. Otetaan vanaa tästä. Toi on melkein hyvä jo. Mitä toi Enderman nyt tekee? Mä tapan sut. Onko toi täällä Endermania, että mä tapan sen? Mitä sinä tahdot? Haluatko sä nyt oikeesti, että mä tapan sut? Miksi mä kaivan kuokalla tätä? En tiedä. Enderman, mä ihan oikeesti kohta tapan sut. Mut jos mä tapan sut, niin sitten mä kyllä oon ikimissa vedessä. Saan koko loppuajan jumissa vedessä. Mä oon oikeesti niin huono pelaa Minecraftia, että jos tulee vaikka Enderman ja mä uskallan tappaa. No voi kakka, tosta tuli liian pitkä. No seuraavaksi mä kyllä levennän vaan Se on niin pitkä kun siitä tulee. Ja tähän kohtaan mä teen punajuuret. Ei tosta riitä. Okei, punajuuresta tulee nyt tän pituus. Tän näkökokoinen. Siinä on punajuuret. Tuohon höpyää. Mä laitoin ne siihen, mutta laitetaan vielä vesi. Antaanko nyt sitä vettä, kun minä haluan vettä, jotta voi kastella minun tyhmät punajuuret, joita vihaan yli kaiken. En voi sietää punajuurta. Se on niin pahan makuinen minun mielestäni se kasvis. En voi sietää hänen makuaan. Punajuuret ovat minun mielestä pahan makuisia. En voi käsittää, miten jotkut koulussa voivat syödä niitä. Tuin ihan totta oikeesti ihan punajuurta. Okei, no mä en kyllä tiedä mitä nyt enempää tehdä tässä jaksossa. Elikkäs joo. No voi nyt olla tämmönen lyhyt jakso. Ja tänään saattaa ehkä tulla 2 videota. Ehkä. Jos ei tuu, niin aika kuitenkaan odottanut koko päivää sitä, että mä teen uuden videon. Mut joo. Heippa!